Metsä muistaa. Vaikka me olemme unohtaneet, ennen kristinuskoa, ennen kirkkoja, ennen valoa, suomalaiset tiesivät, metsä ei ollut tyhjä, se oli täynnä silmiä, täynnä varjoja, täynnä olentoja, jotka eivät olleet ihmisiä, mutta jotka muistivat meidän hajumme. Nämä olennot eivät olleet satuja, ne olivat varoituksia, tarinoita, joita kerrottiin tulen ääressä, hiljaisella äänellä, jotta metsä ei kuulisi, koska metsä kuunteli aina ja joskus se vastasi. Tämä on tarina 5 olennosta, 5 varjosta, jotka metsästivät ihmisiä. Jotkut asuivat vedessä, jotkut kulkivat puiden välissä. Yksi oli niin pyhä, että sen nimi oli kielletty. Ne eivät ole kadonneet, ne odottavat, koska metsä muistaa. Ja nyt sinäkin muistat, ensimmäinen olento asui vedessä, mutta se ei ollut kala, se ei ollut mikään, mitä luonto oli tarkoittanut. Sen nimi oli Näkki. Näkki oli vedenhaltija, mutta ei sellainen, joka suojeli, vaan sellainen, joka vei järvissä, joissa, koskissa, paikoissa, joissa vesi oli tummaa ja syvää, paikoissa, joissa pohja ei näkynyt. Siellä Näkki odotti. Vanhassa uskossa sanottiin, että Näkki näytti kauniilta. Joskus se oli nuori nainen, pitkät hiukset leviävät veden pinnalla kuin levät. Joskus se oli vanha mies, silmät kuin sammakoiden silmät, ihon vihreä kuin järven pohja. Mutta muoto ei ollut tärkeä, koska kukaan, joka näki Näkin todellisen muodon, ei palannut kertomaan siitä. Näkki kutsui. Se kutsui lapsia leikkimään, se kutsui naisia pesemään vaatteita, se kutsui miehiä kalastamaan. Ja kun he tulivat lähemmäs, vesi liikkui, ei tuulesta, vaan jostain alla, jostain syvältä. Ja sitten käsi, kylmä, liukas, vihreä, se tarttui nilkkaan, se veti ja vesi sulkeutui pään päälle kuin hauta. Ei huutoa, ei taistelua, vain hiljaisuus ja kehonmuotoinen aalto, joka katosi kohti keskustaa, kohti syvyyttä, kohti Näkin kotia. Kansanperinteessä sanottiin, että Näkki keräsi sieluja, että se piti niitä pohjassa kuin aarteita, että öisin, jos käveli järven rannalla, saattoi kuulla heidän äänensä, kuiskaavan veden alla, pyytäen apua, pyytäen valoa, mutta ei koskaan päästen ylös. Tästä syystä suomalaiset pelkäsivät vettä, ei sen kauneuden takia, vaan sen muistin takia, koska vesi muisti jokaisen, joka oli hukkunut, ja Näkki muisti heidän nimensä. Oli sääntöjä, jotka pitivät sinut turvassa. Älä ui yksin yöllä. Älä mene veteen ilman rukous. Älä koskaan vastaa, jos kuulet nimen äänen vedestä, koska se ei ollut rakkaasi. Se oli Näkki, ja se halusi sinut mukaansa. Mutta säännöt eivät aina riittäneet, koska Näkki oli kärsivällinen. Se odotti vuosia, vuosikymmeniä, sukupolvien yli, kunnes joku unohti, kunnes joku tuli liian lähelle, ja silloin vesi otti takaisin sen, mitä se aina oli halunnut. Sinut. Tämä oli ensimmäinen varjo, Näkki. Vedenhaltija, joka ei hallinnut vettä, vaan sieluja. Mutta se ei ollut ainoa. Oli muita, tummempia, vaarallisempia, ja seuraava ei edes tarvinnut vettä. Se tuli maalta, se tuli metsästä, se tuli paikasta, jossa puut olivat niin vanhoja, että ne muistivat ajan ennen ihmisiä. Sen nimi oli hiisi, ja sen nimi oli kirous. Hiisi ei ollut olento, se oli paikka, se oli tunne, se oli se hetki, kun metsässä kävellen yhtäkkiä kaikki muuttui. Puut näyttivät vierailta. Polku katosi, ja tajusit, ettet ollut enää turvassa. Hiisi oli metsän pahin paikka, paikan, jonne kukaan järkevä ei mennyt. Vuoret, joissa kivet olivat liian teräviä, metsät, jossa puut kasvoivat väärään suuntaan, suot, jossa maa hengitti, nämä olivat hiiden paikkoja. Ja jos menit sinne, hiisi itse tuli luoksesi. Vanhassa kielessä hiisi tarkoitti pyhää paikkaa, mutta ei sellaista, jossa rukoiltiin, vaan sellaista, jossa vaiettiin, koska hiisi ei rakastanut ihmisiä. Se vihas meitä. Se vihas meidän kirvestämme. Se vihas meidän tuliamme. Se vihas sitä, että me tulimmeko sen maille ja kutsuimme niitä omiksi. Hiisi oli siellä ennen meitä, ja se muisti sen. Miltä hiisi näytti, kukaan ei tiennyt varmasti. Jotkut sanovat, että se oli jättiläinen kivestä,
ja sammaleesta, silmät kuin maakellarit. Jotkut sanoivat, että se oli varjo, joka liikkui puiden välissä nopeampi kuin silmä pystyi seuraamaan. Toiset sanoivat niin, että hiisi ei näyttänyt miltään, että se oli pelkkä läsnäolo, paino ilmassa, hengitys niskassa, tunne, että joku katsoo, mutta muoto ei ollut tärkeä, koska kun hiisi halusi sinut, se ei tullut luoksesi, se teki jotain pahempaa, se sai sinut eksymään, hiisi hallitsi metsää, se käänsi polkuja, se liikutti kiviä, se peitti merkit ja yhtäkkiä metsässä, jonka olit tuntenut koko ikäsi, et tiennyt missä olit, puut näyttivät samoilta, joka suunta näytti väärältä. Ja aurinko oli kadonnut. Tätä kutsuttiin metsän peiton alle joutumiseksi, hiiden tekemäksi. Ja kun se tapahtui, ainoa toivo oli pukusi. Käänsit takkisi nurinpäin, riisut kenkäsi ja laitoit ne väärinpäin jalkaan. Teit kaiken väärinpäin, jotta hiisi hämmentyisi, jotta se päästäisi otteensa. Mutta joskus se ei päästänyt. Joskus ihmiset löydettiin päivien päästä, metsän syvältä, paikasta, jossa he eivät olisi koskaan menneet. He olivat hiljaa, he eivät puhuneet, ja heidän silmissään oli jotain rikki, jotain, joka oli nähnyt hiisin, ja joka ei koskaan unohtuisi. Jotkut eivät koskaan löytyneet, he katosivat, ja metsä sulki heidän jälkensä kuin haava, joka arpeutuu. Kansanperinteessä sanottiin, että hiisi piti heitä, että he kulkivat sen mukana, että heistä tuli osa metsää, osa varjoja, osa hiiden armeijaa, oli tapoja suojautua. Äiti opetti lapselle, älä kiusaa metsää, älä huuda sen nimissä, älä vie mitään mitä et tarvitse, jätä aina uhri. Pieni leipäpala, pisara vettä, sana kiitosta, koska hiisi saattoi antaa anteeksi, jos näytit kunnioitusta, mutta ennen kaikkea älä koskaan mene hiiden paikkaan ilman syytä, koska jos menit, hiisi tulkitsi sen haasteeksi ja se ei koskaan hävinnyt. Kristinusko yritti unohtaa hiisin. He sanoivat, että se oli paholainen, että se oli synti, mutta metsässä asuvat ihmiset tiesivät paremmin. Ja he tiesivät silloin, että hiisi ei ollut kristillinen paha. Se oli vanhempi, se oli alkuperäisempi. Se oli se voima, joka muistutti, että metsä ei ollut meidän. Ja vieläkin, vaikka me emme enää puhu hiidestä, vaikka me emme enää uhraa sille, se on siellä. Paikissa, jossa metsä on liian hiljainen. Paikoissa, jossa ilma tuntuu väärältä. Paikoissa, joissa haluat vain kääntyä takaisin. Se on hiisin muisto, ja se ei katoa koskaan. Tämä oli toinen varjo, hiisi, metsän viha, eksyttäjä. Muinainen vartija, joka ei koskaan antanut anteeksi. Mutta oli muita, pienempiä, mutta yhtä vaarallisia. Ja seuraava tuli yöllä, se tuli hiljaisuudessa. Ja se ei metsästänyt kehoasi, se metsästi sieluasi. Sen nimi oli Ajattara, ja sitä ei sanottu ääneen pimeän jälkeen. Ajattara ei tullut päivällä. Päivällä se nukkui, metsän juurissa, kiven alla, paikassa, jonne aurinko ei koskaan osunut. Mutta kun yö tuli, kun varjot pitenivät, kun metsä muuttui mustaksi, Ajattara heräsi ja se oli nälkäinen. Ajattara oli henki, mutta ei sellainen, joka oli koskaan ollut ihminen. Ei sellainen, joka muisti valon. Se oli syntynyt pimeydestä, se oli syntynyt vihasta, se oli syntynyt siitä tunteesta, kun metsässä yöllä kuulet jotain, mutta et näe mitään. Ajattara ei metsästänyt kuin näkki, se ei eksyttänyt kuin hiisi, se teki jotain hienovaraisempaa, se hivuttautui sisälle, se meni ihon alle, se meni hengitykseen ja sitten se teki sinut sairaaksi. Vanhassa uskossa sanottiin, että Ajattara oli taudin äiti, että se kantoi sairautta mukanaan kuin sumua, että jos se kosketti sinua, vaikka et näkisikään sitä, seuraavana päivänä kehosi tuntui väärältä. Kuume nousi, vatsa kääntyi, pää särki ja lääkkeet eivät auttaneet. Koska tauti ei ollut luonnollinen, se oli Ajattaran kosketus. Miltä se näytti? Vanhat tarinat sanoivat eri asioita. Jotkut sanoivat, että se oli musta käärme, pitkä kuin tie, silmät punaiset kuin hiilet. Jotkut sanoivat, että se oli susi,
mutta ilman karvoja, nahka kuin märkä nahka, hampaat kuin neulat. Toiset sanoivat, että ajattara ei ollut eläin, se oli muoto. Muoto, joka muuttui, joka näytti siltä, mitä pelkäsit eniten. Mutta kaikki tarinat sanoivat yhden asian. Ajattaran silmät, ne loistivat pimeässä, ei kuin eläimen silmät, jotka heijastavat valoa, vaan kuin tulta sisältä päin, kuin jotain, joka paloi, jotain, joka ei koskaan sammunut. Ajattara liikkui hiljaa, ei askeleita, ei ääniä, se lipui, kuin vesi, kuin tuuli, kuin ajatus, ja se seurasi sinua. Tunti toisensa jälkeen, metsässä, tiellä, kotiin asti. Se odotti hetkeä, kun väsyit, kun laskisit vartisi, kun nukkuisit. Ja silloin se tuli sisään, ei oven kautta, ei ikkunasta, vaan halkeamasta, savuhormin kautta, ilmaraosta. Ajattara ei tarvinnut tilaa, se oli ohut kuin varjo, ja kun se oli sisällä, se etsi sinut. Se seisoi sängyn vieressä, se katsoi sinua, ja hitaasti se kumartui, se laittoi suunsa korvaasi ja se hengitti. Hengitys oli kylmä, kylmempi kuin talvi, kylmempi kuin kuolema, ja se meni keuhkoihisi, se meni vereesi, se meni luihin, ja aamulla heräsit sairaana, heräsit heikkona, heräsit tietäen, että jotain oli sisälläsi, jotain, joka ei kuulunut sinne. Tästä kuolivat monet, ei sodassa, ei nälkään, vaan syyttä, yhtäkkiä, mystisesti. Nuoret, vahvat ihmiset kuolivat viikoissa, ja kukaan ei tiennyt miksi, mutta metsässä asuvat tiesivät. He kuiskasivat nimen, ajattara, ja he sulkivat ovensa tiiviimmin. Oli keinoja taistella sitä vastaan. Noita tiesi loitsuja, sanoja, jotka karkoittivat hengen. Rituaaleja, jossa poltettiin pihlajan oksia, koska ajattara vihasi sen hajua. Jotkut piirsivät merkkejä oviin, jotkut panivat raudan kynnyksen alle. Rauta oli pyhä, rauta oli ihmisen metalli, ja henget pelkäsivät sitä. Mutta paras suoja oli yksinkertainen. Älä kulje metsässä yöllä, älä kuuntele ääniä pimeässä, älä avaa ovea, jos kuulet koputuksen, mutta et näe ketään, koska se saattoi olla ajattara, testaamassa, odottamassa, valmiina tulemaan sisään. Kristillisyys kutsui ajattaraa demoniksi, paholaiseksi, mutta se ei ollut oikein. Ajattara ei ollut paha siksi, että se halusi olla. Se oli paha, koska se oli tehty sellaiseksi, syntyessään, pimeydestä, vihasta, siitä osasta metsää, joka ei koskaan halunnut ihmisiä, ja se on yhä olemassa. Ei nimessä, ei tarinoissa, mutta tunteessa. Siinä hetkessä, kun herät keskellä yötä, huoneesi on pimeä, ja tiedät, aivan varmasti tiedät, että joku on siinä kanssasi, seisoo nurkassa, katsoo sinua, hengittää. Se on ajattaran muisto, ja se elää jokaisessa, joka on tuntenut sen pelon. Tämä oli kolmas varjo, ajattara, yön saalistaja, taudin tuoja. Henki, joka tuli sisään ja ei koskaan kokonaan poistunut, mutta oli vielä kaksi, ja seuraava oli erikoinen, koska se ei aina ollut vihollinen, joskus se palveli, mutta hinta oli aina liian korkea. Sen nimi oli para, ja se oli ainoa olento, jonka ihminen saattoi luoda, mutta luominen ei tarkoittanut hallintaa. Para ei ollut luonnollinen, se ei syntynyt, se ei kasvanut, se tehtiin rituaalilla, pimeällä tiedolla, sanalla, jotka oli opittava salassa vanhalta noidalta viimeisinä hetkinä, kun kuolema oli jo ovella. Para oli palvelija, haltija, henki, joka työskenteli isännälleen. Se toi rikkauksia, se toi viljaa, se toi maitoa, se toi kaiken, mitä sydän halusi, mutta se ei tuonut niitä tyhjästä, se varasti naapureilta, kylästä, kirkoista. Para ei luonut, se vain siirsi, otti toiselta ja antoi sinulle, ja sinä tiesit sen, mutta halusit silti, miltä para näytti. Se vaihteli, joillakin se oli pieni käärme, joka asui talon nurkassa, silmät kuin helmet, joillailla se oli musta kissa, joka ei koskaan naukuut, vain tuijotti. Joillakin se oli pallo, tulipallo, joka lensi yöllä naapurin navetasta omaan kantaen varastettua maitoa mahassaan, mutta muoto ei ollut tärkeä, koska para ei ollut eläin. Se oli side, sopimus, lelu, joka muuttui isännäkseen.
Para luotiin monella tavalla. Jotkut tekivät sen rahasta. 3 kolikkoa, varastettu 3 kirkolta, 3 pyhänä päivänä, sulatettuna yhdessä, keskiyöllä, ilman valoa, ilman rukousta. Kun metalli jäähtyi, siihen tuli henki, ja henki sanoi, mitä haluat. Jotkut tekijät sen eläimestä, musta kukko, tapettuna tietyllä tavalla, veri juotuna, luut poltettuna, tuhka sekoitettuna omaan vereen, ja tuhkasta nousi para, pieni, nälkäinen, odottaen käskyä. Jotkut sanoivat, että para syntyi itsestään, että jos halusit jotain liian kovasti, jos vihoit naapuriasi liikaa, jos kateellisuutesi oli niin syvä, että se muuttui fyysiseksi, para tuli ilman rituaalia, ilman sanoja, vain halusta, pimeästä halusta, ja kun para oli luotu, se ei koskaan lakannut. Se toi sinulle mitä halusit. Navetassasi oli aina enemmän maitoa kuin naapurilla. Pellollasi kasvoi paremmin kuin muilla. Rahasi eivät koskaan loppuneet, mutta naapurisi köyhtyivät. Heidän lehmänsä kuivattuivat. Heidän viljansa kuoli. Heidän lapsensa sairastuivat. Ja sinä tiesit miksi, koska para söi heidän onnensa ja oksensi sen sinulle. Mutta para vaati myös. Se oli nälkäinen. Aina nälkäinen. Sitä piti ruokkia maidolla, verrellä, viinalla, joka päivä, joka yö. Ja jos unohdit, jos laiminlöit, para kääntyi. Se ei enää palvellut, se vaati, se raasteli, se söi kaiken mitä oli tuonut ja sitten se söi sinut. Ja pahin osa, et voinut päästä siitä eroon, et voinut tappaa sitä, jos yritit, se palasi, et voinut hylätä sitä, se seurasi, et voinut antaa sitä pois, se kieltäytyi. Ainoa tapa oli siirtää se toiselle ihmiselle, usein omalle lapsellesi, omalle vaimollesi, jollekin, joka ei tiennyt, mitä oli ottamassa vastaan. Tämä oli paran kirous, se kulki suvussa, sukupolvelta toiselle, kuin sairaus, kuin synti. Äiti antoi sen tyttärelle, isä pojalle, ja he ottivat sen vastaan, luulen sen olevan lahja, siunaus, kunnes ymmärsivät, että se oli helvetti, pieni, hiljainen helvetti, joka eli heidän kanssaan. Kirkko vihasi paraa, papit saarnaasivat sitä vastaan. He sanoivat, että se oli paholaisen työtä, syntiä, kadotusta, ja he olivat oikeassa. Mutta ihmiset loivat niitä silti, koska köyhyys oli kovempaa kuin pelko, koska kateus oli vahvempaa kuin usko, koska joskus ihminen halusi voittaa, vaikka hinta olisi sielu. Tarinoita kerrottiin miehistä, jotka rikastuivat yhdessä yössä ja menettivät mielensä 10 vuodessa, naisista, joiden navetta oli täynnä, mutta joiden sydän oli tyhjä. Perheistä, jotka elivät loistossa, mutta kuolivat yksin, koska para antoi kaiken, paitsi rauhan. Ja vielä nyt, vaikka emme enää puhu parasta, vaikka emme enää tee rituaaleja, ajatus on yhä olemassa. Ajatus siitä, että voisit saada jotain ilman työtä, ilman kärsimystä, ilman hintaa, mutta hinta tulee aina. Ehkä ei heti, ehkä ei näkyvästi, mutta se tulee. Se on paran opetus ja se on ainoa opetus, joka kannattaa muistaa. Tämä oli 4. varjo, para, palvelija, joka tuli isännäksi. Lahja, joka muuttui kiroukseksi. Olento, jonka ihminen loi, mutta ei koskaan hallinnut. Mutta oli vielä yksi, viimeinen, ja se oli erilainen. Koska sitä ei luotu, sitä ei kutsuttu, sitä ei edes nähty, mutta se oli kaikkein vaarallisin, koska se oli pyhä. Sen nimi oli Otso, mutta sitä nimeä ei sanottu koskaan, koska sanoa nimi oli kutsua se. Otso oli karhu, mutta ei mikä tahansa karhu. Se oli ensimmäinen karhu, alkuperäinen, se joka oli ollut metsässä ennen ihmisiä. Se, joka muisti ajan, kun maailma oli vain metsä ja metsä oli Jumala. Otso oli pyhä, niin pyhä, että sitä kutsuttiin 100 muulla nimellä. Metsän kuningas, mesikämmen, otava, kultasukka, hunajatassut, kaunis kaveltaja. Jokainen nimi oli kunnioituksen osoitus. Jokainen nimi oli rukous, koska toivoit, että Otso muistaisi sen ja armahtaisi sinut. Vanhassa uskossa Otso ei ollut vain eläin. Se oli henki, se oli voima, se oli metsän tahto kävelevässä muodossa. Kun Otso liikkui,
Metsä liikkui sen mukana. Linnut vaikenivat, puut kumarsivat, tuuli pysähtyi, koska kaikki tiesi. Kuningas oli tulossa, ja jos Otso päätti, että sinä olit uhka, ei ollut pakoa. Otso ei metsästänyt kuin muut pedot. Se ei tarvinnut nälkää, se ei tarvinnut vihaa, se vain tiesi. Se tiesi, kuka oli rikkonut sääntöjä, kuka oli ottanut liikaa, kuka oli puhunut väärin, kuka oli unohtanut, että metsä ei ole ihmisen, ja silloin Otso tuli. Ei juosten, ei raivolla, vaan hitaasti, varmasti, kuin tuomio. Se seurasi jälkiä, se haistoi pelon, ja se löysi aina, koska Otso oli metsän osa, ja metsässä et voi piiloutua metsältä. Kun metsästäjä tappoi karhun, se ei ollut voitto, se oli tragedia, suru, synti, koska Otso oli antanut itsensä. Se oli päättänyt kuolla, ja ihmisen tehtävä oli kunnioittaa sitä. Rituaali kesti päiviä, karhun pää asetettiin kunniapaikalle, sille puhuttiin, sille laulettiin, siltä pyydettiin anteeksi. Koska jos et pyytänyt, Otsot muistivat, ja ne tulivat takaisin, ei samana karhuna, vaan toisena, suurempana, vihaisempana. Ja tällä kertaa se ei antanut itseään, se otti. Tarinoita kerrottiin miehistä, jotka tuhosivat karhun pesän. Seuraavana talvena karhu tuli heidän kotiinsa. Se mursi oven, se vei lapsen ja katosi takaisin metsään, ei syödäkseen, vaan opettaakseen. Otso ei ollut paha, se oli oikeudenmukainen, ja oikeudenmukaisuus oli usein julmempaa kuin pahuus. Kirkko yritti lopettaa Otson palvonnan. He sanoivat, että se oli epäjumalan palvontaa, että karhu oli vain eläin, mutta metsässä asuvat ihmiset tiesivät, he tiesivät, että Otso oli enemmän, he tiesivät, että kun katsoit karhun silmiin, näit jotain vanhaa, jotain, joka ymmärsi, jotain, joka muisti sinut, vaikka sinä unohdit sen. Ja se oli pelottavinta, ei se, että Otso saattoi tappaa, vaan se, että se tiesi, se näki sinut, se tunsi sinut, se tiesi, oliko sydämesi puhdas, oliko kunnioituksesi aito. Ja jos ei ollut, se näkyi Otsossa, sen katseessa, sen liikkeessä, tavassa, jolla se kääntyi kohti sinua ja alkoi kävellä. Tämä oli 5. varjo, Otso, metsän kuningas, pyhä peto, olento, joka oli niin kunnioitettu, että sen nimeä ei sanottu. Niin vaarallinen, että pelkkä ajatus siitä sai ihmiset hiljaiseksi. Niin vanha, että se muisti maailman ennen meitä. Nämä olivat ne 5. Näkki, joka vei veteen. Hiisi, joka eksytti metsään. Ajattara, joka tuli yöllä. Para, joka orjuutti isäntänsä. Ja Otso, joka muisti kaiken. Ne eivät ole kadonneet, ne eivät kuolleet, ne vain vetäytyivät syvemmälle, kauemmaksi, paikkoihin, joissa ihminen ei enää kulje, paikkoihin, joissa metsä on vielä, mitä sen piti olla, mutta ne muistavat meidät. Ja joskus, kun metsässä on niin kuin liian hiljasta, niin kuin vesi on liian tyyni, kun ilma tuntuu väärältä, ne ovat lähellä, katsomassa, odottamassa, muistuttamassa, että me olemme vieraita täällä, että metsä oli ensin, että varjot olivat täällä ennen valoa, ja ne ovat täällä vielä, kun valo sammuu, metsä muistaa, ja nyt sinäkin muistat.